Oi, soittaisi täälläkin taas. Joo. Tuli. Joo, täälläkin. Joo, nyt. En jaksanut silloin. Tässä ei pohdita. Mun kanava saattaa poistaa. Koska mukavasti on kanavassa koettiin. Kanava saattaa poistaa. Nyt ei se mitään. Sitten uudestaan kanava. Mutta en ala tappelemaan juttuja vastaan. Toivottavasti mun kanava ei poista. Sekin voi olla mahdollista. Mutta mä en vaan tiedä, miten ne rikkoo tekijät. Mutta tää oli tämä video. Moikka. Miten nyt